Onko täällä joku, joka ei ole nähnyt tarinateatteria, muuta kuin äsken tätä ihan pientä, mitä tehtiin? Se on aina ihanaa, kun on sille ihmisiä, jotka näkee tarinateatteria eka kertaa. Tarinateatteri on improvisaatioteatterin muoto, eli se tarkoittaa sitä, että meillä ei ole mitään käsikirjoituksia tai opeteltuja repliikkejä tai mitään muuta. Tarinateatterin näyttämöllä tehdään näkyväksi sitä, mitä yleisö kertoo. Ja sitten minä olen ohjaajan roolissa, joka on vähän niin kuin semmoinen kapellimestarin rooli tavalla, että minä aina yritän saada ihmisiä kertomaan tarinoita. Ja sitten mietin sitä, että mikä voisi olla hyvä työtapa tai tekniikka tehdä sitä näkyväksi tuolla näyttämöllä. No tarinateatterissahan on siis yleensä lavalla 4 näyttelijää ja sitten on ohjaaja ja muusikko. Ja sitten on yleisö ja on tosiaan tosi osallistavaa. Tarinateatterissa yleisö on aktiivinen. Ja yleensä meillä on näissä työpajoissa ollut joku kantava teema siellä mukana. Et viime keväänä oli tarinoita selviytymisestä, rakkaudesta ja tänä keväänä ollaan sit syvennytty enemmän tuohon iän niin kuin pohtimiseen, että miltä tuntuu ikääntyminen ja sukupuolen välinen kohtaaminen ja kaikki ennakkoluulot sitä muita ihmisiä eri-ikäisiä kohtaan. Mikä ei voita näitä muunnon reseptillä tehtyä. Mä ajattelen, aina kun ihminen jakaa tarinan, se jakaa pienen palan itsestään. Se on ikään kuin jakaa pienen osan itsestään, antaa lahjana sen muille. Sitten tarinateatterin näyttelijät tekee siitä omaa tulkintaansa ja se on ikään kuin sit annetaan lahja takaisin. Ja sitten minä aina varmistan tarinan kertojalta, että no osasko ne tehdä tarpeeksi tai tuliko siinä kaikki näkyviin. Ja se antaa hyvän mahdollisuuden myös oman sisäisen tarinan ulkoistamiseen. Mummo, hei kato tätä mun TikTokia. Tää on tosi kiva osa. Vilma, tuksauttaa. Mummo, kato. Tarinateatteria en ole koskaan aikaisemmin nähnyt. Siinä päästään niin monelta kantilta katsomaan sitä tiettyä tarinaa ihan ruohonjuuritasosta tonne sfääreihin asti. Tosi mielenkiintoista. Mutta tämähän on 4 tason tarina. Tässä on tämä yksilö. Sitten tässä on tämä ryhmätaso, kun sitä voi tehdä yhdessä, sitä voi tehdä kumppaninkaan ja on kansainväliset miitit ja kaikki. Ja yhteiskunnallinen taso ja kaikessahan on universaali myöskin. Ja musiikit tulee aina sinne väliin. Osallistavat draamamenetelmät on tässä niin kuin hyvin tärkeässä osassa tässä hankkeessa ja niiden hyödyntäminen ikäihmisten kanssa ja sukupolvien välisesti. Tarvittaisiin yhteiskunnallisesti vielä enemmän, että eri-ikäiset ihmiset vuorovaikuttaisi ja kohtaisi keskenään, pääsisi juttelemaan, vaihtamaan ajatuksia. Ylipäänsä voi vastavuoroisesti oppia tosi paljon, kun kuulee muiden ihmisten elämästä ja kokemuksista. Tänään kerroin liikunnan merkityksestä eri ikäkausina ja minusta se on tosi tärkeää joka iässä, että pysyy liikuntakyky ja kerroin siitä, että itse olen nuorena harrastanut pituushyppyä ja tässä iässä se ei enää ole oikein suositeltava laji, että ennemminkin kävelyä ja pyöräilyä, hiihtoa ja sitten tätä kuntosaliharjoittelua. Tarinateatterissa on taikaa ja se taika on aika lailla sitä, että kertoja tulee tosi vahvasti kuulluksi. Voi olla omassa elämässään sille, että kertoo ystävälle jotain kuulumisia, mutta kuuleeko se ystävä ihan oikeasti, niin ei välttämättä niin tarkkaan. Mutta tarinateatterissa on mahtavaa se, että näyttelijän on pakko kuunnella, koska näyttelijä tuo esille sen improvisoiden, sen toisen tarinan, niin siinä ei oikeastaan voi olla kuulematta. Mennään luontoon, niin käypä metsässä. Siellä saattaa nähdä vaikka kurjen lentämässä. Tarinateatteri on hyvin tämmöinen voimakas peilauksen väline, että sä tuut jotenkin, sun oma kokemus tulee sulle itselle peilatuksi, jos sä oot se tarinan kertoja. Ja niin kuin kaikissa luovissa menetelmissä, niin etäännyttäminen on osa tarinateatteria. Eli sä saat etäisyyttä siihen omaan itseen, omaan kokemukseen ja se voi sitä kautta myös vahvistaa sitä sun kokemusta, että hei,
vitsi vau, mä tulin kuulluksi, ymmärretyksi, nähdyksi ja se tuli vielä kauniilla tavalla mulle peilatuksi takas, ehkä jopa koskettavalla tavalla. Tai sitten se voi olla, että se tulkinta meni vähän metsään, mikä voi silti vahvistaa sitä omaa kokemusta, että hei, et ei se ihan noin mennyt. Tarinateatteriesitys siitä oli minusta loistava. Siinä tuli ne eri näkökulmat siihen, että välillä hikeä puskien ja sitten taas luontoa tarkkailen ja miten tärkeää on se, että liikuntakyky pysyy tässäkin iässä vielä hyvänä. Mitä mä mietin tuosta kohderyhmästä, niin kun meillä on ollut yli 60-vuotiaat ollut meidän kohderyhmä, niin mitä iäkkäämpi on, niin on saattanut menettää ystäviä tai puolison, niin on saattanut kokea yksinäisyyttä, niin tarinateatterissa on varmasti saanut sit samaistumispintaa tarinoiden kautta. Siinä kun kuulee muiden ihmisten tarinoita, niin voi liittyä niihin toisten tarinoihin ja se on jotenkin jaettua ihmisyyttä, että tulee sellainen olo, että vau, että sullakin on ollut tollainen kokemus, että hei, mullakin on ollut tommoinen kokemus. Tai toisaalta, jos ei ole ollut itsellä semmoisia kokemuksia, niin sitten kasvaa taas se ymmärrys erilaisuudesta. Tämmöisissä kohtaamisissa, niin kun on nuoria opiskelijoita, niin huomaa kuinka fiksuja nuoret ihmiset on, että ne ei ole semmoisia stereotyyppisiä, niin kuin itsekin ehkä usein ajattelee. Sisäiselle kokemukselle annetaan joku ulkoinen muoto. Se voi olla maalaamista tai liikettä, tanssia, draamaa. Ja tarinateatteri on yksi tapa myös tehdä jotain sisäistä kokemusta näkyväksi. Ja se on aina arvokasta sinänsä. Tarinateatteri sopii kaikille, että ihminen on tarinallinen olento ihan vauvasta vaariin asti. Me ei ole tätä ikinä treenata, mutta osataisiko me silleen sanoa tälleen näin, että kiitos, kiitos.